No niin Jari, nyt olisi taas sitten iskukoukuille meno. Vihdoinkin. Jännittävää nähdä, mitä tällä kertaa tapahtuu ja tuleekaan. Joo, näin on. Yllätys on suuri. Ja keli on hieno. Tosi aika kylmää. Meillä oli 24 pakkasta aamulla vielä, mutta nyt kun aurinko on noussut, niin pikkuhiljaa vähän lämpenee. No niin, hyvältä vaikuttaa. Joo, ei muuta kuin lähdetään matkaan. No niin, lähestytään ensimmäistä kalapyydystä, niin katsotaanpa mitä sieltä löytyy. Hyvä tallusta olla täällä nyt, kun on kovat pohjat. Oh. Aha, täällä ollaan. Joo. No niin. Katsotaanpa. Saat ensin lämpimät. Mitä? Otat lämpimät siitä, eikä? Joo. Katsotaan, että onko jäätynyt. Pitääkö lähteä tuuraa hakemaan. Nyt on se rautalapio. Ei oo jäätynyt näköjään. Ei oo jäätynyt. Tässä oli se iso särki. No niin, otahan sillä vähän. Otan. No joo, koetaan välillä. Katsotaan, oisko nyt. Ei ainakaan mennyt narua ulos, ettei siellä ainakaan varmaan isoa kalaa ole. Tässä oli se iso syötti. Syötit on valtavia, joo. Siellä se on. Mitäs sille tehdään? Olkoon vielä vaan, kun se kerran on tuossa pysynyt. Sohjoja pois. Joo, näin on. Ja aina Se tulee se mahdollisuus saada isompaa kalaa kuin isossa. lekartti. Niin. Täytyy sanan käyttäjältä kysyä, että mitä se merkitsee. Mitä? Täytyy siltä, ketä sanaa käyttää, niin kysyä, mitä se oikein merkitsee. Ei. Mistä se on saanut, mikä on se kantasana. Nyt lähti uppoamaan. Joo. Sinne se meni. On se hyvä, kun on näin reilusti nyt lunta, että saa peitettyä ne reijät. Joskushan tilanne on semmoinen, että peili jää ja silloin ei saa lunta mistään. Ja se nyt 25 pakkasta ollut yöllä, niin sehän olisi ihan umpijäässä. Hyvin lämpöä ristää. Se lämpö eristää hyvin tää lumi. Se oli alkutalvesta, kun meillä oli tuolla Ison Kitkan puolella verkot, niin silloin ei ollut lunta juuri ollenkaan. Joutuu tuolta monenkymmenen metrin päästä lapiolla keräämään vähän, että sai pikkasen. Ja se jäätys kovasti siellä. Joo vai? Joo. Nuo vie tuonne ympäri. No. Eiköhän se ole siinä. Ei muuta kuin seuraava potilas.
Tämä on nyt koukku numero 2, katsotaan mitä se sanoo. Ainakin se löytyisi. Joo, näin on. Kovettunut tuo pakkas. Joo, joo. Onneksi se on niin syvällä se vesi siellä, että vesi ei pääsi jäätymään. Ei uskalla lyödä, ettei me rikki. Joo, ei siihen parane hirveän kovin lyödä. Onko sieltä jo? Ei se ole ihan tällä laidalla. Täytyy. Aha. Missä? Jossain se on vielä kiinni. Pakkas noin. Jossain se on kiinni. Ei ole kalaa tässäkään. On sitä sohjoa. Siellä se on jo. Tää on lyönyt kiinni. Vaihdetaanko tähän, kun sulla on niitä pikkuahvenia? Ne voi olla parempi kuin. Niin iso, että Laske se alas. Sinne se lähti menee. Eiköhän meillä on vielä 3 koukkuja. No niin, eiku seuraavalle. entäs tuo pakkaslumi, niin mitä kuivasti kovettuu. Niin se tekee. Ja kun kova pakkanen on, niin se kovettaa kaiken. Niinpä. Niin, ei. Vaihdetaan tähänkin pikkuahventilaan. Nämä on niin karmeen isoja, että uskalla 8 kilonenkaan vielä mennä. Niinpä. Iso särki. Joo. Ei ole ihan noin iso kuin tuo. No niin. Siinä se ui nätisti. No niin, se napsahti kiinni. Se oli herkkä. Sitä ei parane paljon heilutella. Ja herkkä se pitää ollakin tietysti. Ei liian herkkä. Onneksi sen huomasi tässä, että sinne lähti menemään. Ei muuta kuin lunta päälle, pysyy lämpimänä. Nyt Ari aion tänä vuonna, kun tästä saadaan haukia, niin aion tehdä kapakalaa. Mulla on se verkkohäkki siinä, missä mä yleensä lihaa kuivataan keväällä. Tein kuivalihaa, niin nyt aion laittaa haukea sinne. Ja mulla ei ole lihaa. Mä olen kattonut, ei ole käylässä eikä ole eilen käytiin Kuusamossa, niin ei Prismassakaan ollut niitä naudan sydämiä, mitä mä yleensä ostan. Poronlihahan on liian kallista, sitä ei voi tavallinen ihminen ostaa kaupasta, mutta sitä naudan sydäntä, ja sehän on valtavan hyvää ja rasvatonta lihaa. Siitä tulee tosi hyvää kuivalihaa. Ja hirveä, mä oon hirveä saanut kaverilta välillä hirven sydämiä, niin niitä, ja ne on hyvä se aika. Niinpä. Porohan on haluttua nyt. Poro on haluttua, joo. Ja sitä, mutta poro on liian kallista, sitä ei voi kaupasta ostaa. Niinpä.
No niin, ei muuta kuin seuraavalle reijälle. Reikä numero 4. Tai ei siinä vielä ole reikää, mutta kohta. No niin. Tuo tuossa. No niin, katsotaanpa mitä tämä sanoo. Nyt on siimat ulko, mutta mä luulen, että ne oli kaiken kaikkiaan, kun tässä taisi olla niin. Tässä oli niin lyhyt ja sekainen. Vai onko siellä kala? Täällä on joku. No. Täällä on kala. Mahtuuko se reiästä, jos on se lekartti? En tiedä. Joo, siinä on iso. Koita vähän suurentaa sitä siitä ympäriltä se. Onko se tuolta? Ei se ole lankaa. Joo, ei. No joo, kyllä se tuolta jo pitäisi nousta. Kauhonkos minä niin? Ei, eiköhän se sieltä jo tule. Mikä iso pää siellä on Ai se on iso kala. Se on. No niin. Pikku hauki. No niin. On hyvän kokoinen haukki. On, tää on just sopiva. Oli sille se iso särki kelevä. Oliko? Oli. Ja heti puukolla kiduksista auki. Saada veri pihalle. Säilyy ihan hyvänä. Tää on tämmönen lyhyt ja paksu. No niin, kahvana. Matia täynnä. Joo, se on. No mä tiedän, jos tuokaan. No niin, ja taas tarvitaan sitten syöttikalaa. Himsketti, mulla olisi ollut toinen autossa. Mikä? Mulla olisi ollut toinen, kun tää on niin mennyt sotkuun tuonne, että tää on niin lyhyt tämä siima. Tota ei saa kato täällä näissä olosuhteissa. Siinä pitäisi istua pöydän ääreen. Mutta viritetään se tavalla tai toisella. Oho. Meinaa katketa tuo. Jäätyy heti. Joo, ei, tää hajoaa. Mä hain autosta sen toisen. Oli mennyt niin säkkyrään tuo toinen naru ja tästä katkesi tämäkin. Hain tuolta autosta kokonaan toisen koukun. Ja se vaan sidotaan kiinni tähän. Solmua päällä, niin se on siinä. Ja täällä on nyt sitten. Joo. Ensin. Kato, heti jäätyy reikä. Niin. Joo. Tässä oli tämmönen pikkuahve, nyt tämä on. Niinku tämmönen ehkä No se on sopiva koko. Näinpä.
tuonne. Niin. Sitten ruvetaan mittailemaan vähän syvyyksiä. Tässä oli aika syvä. Noin. Ja tuon. Sitten se tulee. Tuohon. Tulee niinku. Tuohon asti sitten. No. Missä se menee? Täällä. Loput punotaan taas tänne haarukkaan. Noin. Tuohon asti. No niin. Nyt se on semmonen 10-15 senttiä pohjasta, missä made voi olla ja myös hauki. Haukihan iskee millä syvyydellä vaan. Ei muuta kuin monttu umpeen. Löytäis täältä pehmeitä lunta jostakin. Mitä? Pehmeitä lunta jos löytää. Niin. Pitäisikö siihen laittaa pari jäätynyttä palaa? Ne on hyvät nuo palat. Tämä on viides, niin viides koukku ja viimeinen. Eli 4. tuli tuo hauki ja tää on nyt 5. ja viimeinen. Ei meillä enempää ole tällä hetkellä. Eikä ole tarvinnutkaan. Yleensähän meillä on ollut 2 ja 3 haukea joka kerta. Nyt on tullut vain 1, mutta tässähän on vielä 1 kokematta. Jäätyy niin kovasti. Ei se jää. Jaha. Katsotaanpa mitä se tämä sanoo. Ei ainakaan siima ulkona. Ei oo. Mikä siellä on? Syöttikala. Ja koukku iskenytkin. Joo, eli uutta syötti. Tuntuu, että ahven on parempi syötti kuin särki. Vaikka on kyllästynyt särkiin. Niin, ilmeisesti niitä on niin paljon. Heitetäänkö säret pois? Ei anna olla vaan, se on hyvä, että meillä on noita syöttejä. Meidän säret on niin isoja, liian rajuja. Koska ne pakkaset nyt vauhtuisi vähän. Niin. Näinpä. Olisikohan riittää? Sen peittää päältä pehmeällä. Tässä etittiin viimeksi. Niin. Eikä meidän ole millään löytyä. No, kun reijät peittää, niin sit siellä on paljon ilmaa. Menee, jos tämmösiä pakkasia on, niin maanantaina vasta tullaan, niin sehän jäätyy. No niin,
Otetaan nyt sit samalla vielä ja otetaan filet tästä hauesta, kun ollaan tää järvellä. Jää ketulle sitten loput, niin ei tarvi mehtikanoja syödä. Pitäisi olla vähän terotuksen tarpeessa tämä. Oh. No niin, ja mätiä on. Ja hauenmäti on muuten ihmiset tosi hyvä. Siitä on hyvä tehdä kaviaaria. Kokeilkaa. Ja kun hauet on isoja, niin sitä mätiä on paljon. Ei tarvii niin 1000 kiloa muikkua perata, että saapi yhden mätitahna itse. Hauesta löytyy. Kun toinenkin puoli täynnä. Oh, kyllä sitä on. Se on pikkusen kohmeinen se kala, niin lähtee nätisti. Joo. Paljon on se vähän hankalampaa tässä kuin kotona kalapöydällä. Siinä ja sitten nahka pois. No. Tulipa kaunis file. Siinä on yksi file, joo. Yyruatoja en ryhdy ottaa pois ollenkaan. Tuntuu, että eihän sit kalasta jää mitään jäljellä. Minä en oikein hallitse sitä puolta. Tämä riittää. No näissä olosuhteissa hyvä. Loput saa sylkästyä ulos kun syö. No niin, ja vielä tästä nahka pois. Niin isot filet tästä tulee. Korpit raakkuu jo ilolla. Joo. Näytä filettä minkälainen tuli. Tämmönen siitä. Hyvä Kaunis file. Laita on... toisen pussiin, sä otat toisen. Eikö teille? Ei, kun se on sulle toinen ja meille toinen. Jos näin on. 2 ihmistä, että Juu, se riittää. Se pannaan keskeltä poikki ja siitä on meille yhteen kertaan. Ja sinä kun tarvit paljon energiaa, kasvava nuori mies, niin sinä syöt koko filleen yksi. Tuossa. Tällä kertaa oli tällainen reissu. Tämmönen reissu tällä kertaa 5 koukkua ja 1 hauki. Et ei semmoinen ihan mikään super, mutta kuitenkin. Niinpä. 1 iso kala. Meitä on 3 henkeä tässä, niin kyllä siitä meille ateria tulee. Näinpä. Täällä on muuten mukava kävellä nyt jäällä, kun ei ole lunta paljon ollenkaan jostain. Joo, kulku on niin. Hyvä. Se on, täällä oli vettä aikaisemmin ja nyt se on se jäätynyt läpi tuo kohva kokonaan. Näinpä. Nyt on hyvä